No niin, hei taas kaikille kuutiokkeille tosiaan täällä. Taas Minecraft-tutoriaalia näyttäisin tosiaan. Tällä kertaa tällainen vähän erikoisempi laito. Laite. Mä kutsun sitä kalastuskoneeksi, mutta tää tosiaan on semmonen niinku kalastusfarmi, johon voi jäädä niinku afkaamaan sillä, että pitää hiiren right-clickia pohjassa. Ja se automaattisesti niinku kalastaa sulle sitä kalaa. Laittaa nyt cestiin, ja siinähän voi tietysti, kun kalastaessa voi saada näitä erilaisia aarteita, niinku ensenttikirjoja ja tällaisia muita, niin siinä voi niitäkin saada samalla. Tää on ihan hyödyllinen vehje. Tosiaan, tää on oikeesti tosi helppo myös rakentaa, eli eiköhän aloiteta. Laitetaan nyt vaikka tähän johonkin kohtaan maahan slabi. Tää on semmonen slabi, jonka päällä me seisotaan, ja tohon eteen tulee se meidän kone. Tää slabi, laitetaan tästä tähän taakse. Ja siitä tuohon viereen. Laitan tähän meidän cesti. Ja kannattaa tehdä tuplotsesti tälleen näin. Tää on tosiaan se cesti, johon tulee ne meidän kaikki kalat ja aarteet. Ja myöskin roskat, mitä sieltä voi tulla. Ne tulee kaikki tähän cestiin. Tähän. Sitten siis tän cestin vasemmalla puolella tähän slabin eteen. Tähän tulee hopper, ja sen taakse tulee vielä yksi hopper. Ja tää tosiaan menee tuolla toista hopperia kohti, ja tää menee tuohon cestiin. Sitten tän etumaisen hopperin päälle laitetaan kanssa toinen slabi. Ja sitten ihan mitä tahansa palikoita, mistä haluat rakentaa tän. Niitä voidaan sitten laittaa tän hopperin molemmin puolin. Laitetaan kaksi korkeat pinot. Ja sitten myöskin toisesta kaksi korkeat tällaiset tähän taakse. Ja sitten tähän, niin tätä hopperin taakse jätetään yksi blokki rakoa, niin tohon laitetaan vähän niinku taakse seinäksi yksi palikka. Mut sen päällä sitten me laitetaan note-blokki, jonka päällä tulee vielä yksi palikka. Näin. Ja nythän, jos toi ei olisi tossa, niin mehän voitais soittaa tästä näitä nuotteja, mutta kun laitetaan toi tohon, niin siitä ei tosiaan kuulu mitään ääntä, kun sen päällä on palikka. Laitetaan rautanen ovi, iron doori, laitan tähän tyhjään kohtaan, mikä me tähän jätettiin. Näin. Ja sitten voitte vielä laittaa tohon palikan halutessanne. Sitten olisi vielä yhdet palikat tulisi tänne sivuille tänne ylös samalle korkealle kuin tää oven päällä oleva palikka. Yksi blokki näistä palikoista tonne reunoihin. Ja näihin kiinnitetään tripwire hookit. Ja tähän väliin laitetaan string. Ja nythän kun mennään tähän kohtaan, niin kuulette ton naks-äänen, kun nää aktivoituu. Laitetaan yksi redstone tuohon noin. Ja tää tulee olemaan ainoa redstone, mitä on tähän rakennelmaan käytetään. Eli tää on hyvin yksinkertainen. Nyt kun mennään tähän, niin toi redstone aktivoituu ja saa vaan ton oven myöskin. Nyt sitten enää pitäisi laittaa tähän vesi. Ja nyt rehellisesti sanottuna tää koko kone on valmis. Nyt voidaan ottaa niinku onki käteen. Ja tosiaan tohon voi laittaa tuon ampuu tällä ongella, ampuu heittää. Ja tohon tulee toi koho. Se koho tosiaan aktivoi tämän tripwire hookin tässä, aktivoi restoneen ja avaa ton oven. Nyt kun me right-klikataan tätä, niin tää Minecraft niinku right-klikkaa tuota note-blockia, joka meillä on tuolla takana. Ja se nyt vaikka tää heiluttaa tätä onkeen, niin se ei ota tuota kohoa tosta perästä pois. Vasta sitten, kun me saadaan kala. Saatiinkos me nyt? Ei. Mä heilutin hiirtä johonkin väärään kohtaan varmaan, niin se otti sen pois siitä. Tai sitten toi koho liikkuu tosta ton narun päältä pois. Sekin on mahdollista. Mutta nyt jos me afkataan tässä, mä pidän right-clickia pois, niin jossain kohtaa pitäisi tulla kala. Odotetaan nyt sen verran. Sieltä tuli. Yes. Ja se tuli tänne cestiin tällä tavalla. Tosiaan pidin koko ajan äsken pidin koko ajan right-clickia pohjassa. Ja tää automaattisesti, kun se kala tuli sieltä, niin tää nappasi sen kalan sieltä. Eikä mun tarvinnut ite niinku reagoida mitään sillä. Eli mä olisin voinut ihan hyvin afkata tässä. Eli tosiaan, kun tohon laittaa tän, se aktivoi tän, avaa ton oven. Ja me right-clickataan tuota note-blockia, tää ei niinku tee mitään. Sitten kun me saadaan se kala, se ottaa ton kohon tuosta pois. Se kala tulee tänne hopperiin ja ton cestiin. Ja sitten, kun toi koho on tuosta poissa, niin tää
deaktivoituu tää tripwire-huukki, restone sammuu, ovi menee kiinni. Nyt tän voi heittää tähän takaisin. Automaattisesti kun mulla on right click pohjassa, niin tää heittää sen siihen uudestaan heti kun me ollaan saatu uskoa. Ja tällään sitten, kun me ollaan tässä pidemmän aikaa, niin tänne tulee, voi tulla aika paljon kalaa oikeastaan. Ja myöskin sitten aarteita tai sitten jotain roskaa. Nyt mä suosittelen tähän tietysti, tää ei ole välttämätön, mutta jos me ensannetaan tää bovi, niin mehän voidaan saada siihen lure ja luck of the sea. Tosiaan nää on sellaiset ensannet, että tää lure nopeuttaa sitä mitä kalojen tulemista, muistaakseni. Ja sitten tää luck of the sea, se suurentaa mahdollisuutta saada sieltä niitä aarteita ja pienentää mahdollisuutta saada kaikkea roskaa. Kannattaa hankkia tällainen onki. Mutta siis tää ei ole välttämätöntä. Ja sitten vielä on sellaiset ensanit kun Unbreaking, joka on ihan hyödyllinen, jotta tää onki ei hajoa niin nopeasti. Tai sitten Mending. Mending on sellainen ensant, joka automaattisesti kun saatte XP:tä, niin se korjaa tätä Fishing Rodia. Onki vapaa. Ja XP:tähän saa myöskin kalastaa se. Silloin tää myöskin ei hajoa niin nopeasti. Ei pitänyt laittaa anvilia. Ehkä noin voidaan heittää anvili vaikka pois. Jos teillä on tällainen roodi, niin tällähän saa paljon paremmin kalaa. Saatiin noin nopeasti kala. Oho. Tosiaan tää kone ihan valmis tässä, mutta mä voin vielä näyttää teille kuinka hyvin tää oikeesti toimii. Yksi vihje vielä. Jos menette asetuksiin ja muutatte näitä controlseja, tää use item kautta place block, joka on right clickissä. Se kannattaa vaihtaa johonkin. Mä suosittelen numpadin tätä enter-nappia. Se on tossa jostain sitä returni, mutta numpadi enteri. Nyt kun mä tähän afkaamaan, ei tarvitse painaa hiirtä, voidaan painaa sitä nappia, mihin te sen ikinä laitetaan. Nyt te voitte vaikka laittaa siihen jonkun painon sen napin päälle, tai sitten jos teillä on joku pelinäppäimistö, niin te voitte todennäköisesti ohjelmoida jonkun makro, joka pitää siellä pohjassa tai jotain tällaista, mutta ihan onnistuu, jos vaikka laitatte jonkun kännykän siihen päälle. Ja sitten menette jonnekin muualle. Mä voin nyt vaikka kokeilla. Mä jätän tämän tähän joku 10 minuutiksi jätän tähän afkaamaan. Ja sitten katsotaan, mitä on tullut. Mä nyt jotain viritän tähän päälle, tähän näin. Okei, nyt tää on tosiaan ollut tässä 10 minuuttia mulla afkissa tää Minecrafti. Ja tosiaan mulla on edelleenkin täällä tää. Tää kannattaa tosiaan muistaa vaihtaa sitten takaisin aina right-clickiin, kun te lopetatte tämän afkauksen. Ja nyt voidaan katsoa, mitä kaikkea on tullut tänne chestiin 10 minuutin aikana. Okei, kalaa iso kasa. Ja tosiaan tosta tää riittää ruokaa ihan hyväksi aikaa, tripwire-hookkeja. Bovi, jossa on Mending ja Power IV. Toi on aika hyvä bovi siihen, kun vielä yhdistää jonkun flamein tai jonkun. Mutta tämähän on tosi hajallinen. Durability 8-384. Tosiaan nämä työkalut, jotka täältä tulee, ne on aina hyvin rikkinäisiä. Mutta tässäkin Mending. Se on tosi hyvä enchantti ja sitähän ei voi enchanting tableillä tehdä. Se pitää löytää jostain aarteena kirjasta tai jostain. Joten toi on sinällään tosi hyvä aarre. Sitten täällä on tullut Fishing Rod, jossa Unbreaking ja Mending, toi on tosi hyvä. Sen voi sitten yhdistää tähän meidän Fishing Rodiin, mikä meillä on jo. 10 Pufferfishia. Nääkään ei ole niin yleisiä näihin normaalikaloihin verrattuna. Näistähän voi tehdä noita Water Breathing Potionaita, eli noita juomia, jotka saa auttaa niinku vedessä hengittämistä. Tai että voi olla vedessä pidempään ennen kuin tuehtuu, niin. Sitten täällä on vielä Power 3 plus 1 bovi ja lilipäri. No joo. Tämmöstä kamaa on tullut 10 minuutissa ja tehän voitte sitten vielä niinku, no tänne chestiinhän mahtuisi niinku 1, 2, 3, 4, 5, 6 riviä lisää näitä kamoja. Nähän jostain on näistäkin tässä, että paljon varmaan 10 kertaa pidempäänkin voi afkata ennen kuin tää yksi chesti täyttyy ja voitte tietysti lisää chestejä tehdä. Ja näin.
Mä nyt olin kreatiivilla tosiaan, mutta tähän toimii tää kalastus ihan samalla tavalla survivalilla. Kokeilkaa vaikka itse. Tää on tosi, tosi hyödyllinen tää kone. Suosittelen kokeilemaan joskus. Mutta tosiaan, jos piditte videosta, painakaa tykkään näppiä ja halutessanne voitte myöskin jättää kommentin ja tilata kanavan. Ei tässä varmaan mitään enää tällä kertaa. Mä oon Kuutiokkeli tälläkin kertaa ja